Maailma pienenee, väki vanhenee, talouden syklit lyhenevät ja teknologia harppoo eteenpäin huimin askelin. Tuottavuutta on kasvatettava entistä pienemmällä henkilömäärällä. Murros ulottuu kaikkialle ja etenee nopeammin kuin koskaan. Ohjaksia pitelevät työntekijät. He tahtovat innostua, oppia uutta, verkostoitua sekä rytmittää työnsä ja vapaa-aikansa oman elämäntilanteensa mukaan. Perinteiset käsitykset työajasta, paikasta ja kavereista muuttuvat. Verkottuneessa sosiaalisessa ympäristössä yhteistyötä tehdään jatkuvasti yli maantieteellisten ja organisaatiorajojen. Tuottava työ on joustavaa, yksilöllistä, mielekästä. Tasapainon löytäminen vapauden ja vastuun välille vaatii uudenlaista ajattelua sekä työntekijöiltä että johtajilta. Myös työvälineet ovat muuttuneet yksilöllisiksi. Työntekijälle on annettava vapaus valita. Kaiken lähtökohtanahan on luoda menestykselle mahdollisuuksia, ei rajoitteita. Jotta muutos voi toteutua, on tietoihin päästävä käsiksi missä vain, millä tahansa päätelaitteella, tietoturvasta tinkimättä. Tarvitaan automatisointia, virtualisointia, itsepalvelua, skaalautuvuutta. Ajantasainen ja hallittu IT-ympäristö, joka on suunniteltu jatkuvaan muutokseen. Me kutsumme sitä Atea One Infraksi. Malli lähtee liikkeelle asiakkaan liiketoiminnallisista tavoitteista ja käyttää teknologiaa välineenä niihin pääsemisessä. Se tarkoittaa käyttäjälähtöisyyttä, ketteryyttä, jatkuvaa kehitystä. Ideoiden toimivuuden testaamme itsellämme. Luomiamme ratkaisuja käyttää päivittäin tuhansien eri tehtävissä toimivien atealaisten joukko. Se, että olemme Pohjoismaiden suurin alallamme, ei silti tee meistä yhtään vähemmän paikallista. Ympäri maata levittäytyneet asiantuntijamme istuvat aivan asiakkaidemme vieressä, fiksun tietotekniikan neuvonantajina. Valmiina luomaan mielekkyyttä ja tuottavuutta heidänkin työelämäänsä.